Tchadam! Rahapodin jakso. Ties mikä numero? 350... Kaksi, heitetään villiveikkaus. Ja niin kuin näkyy ja varmaan kuuluu, niin me istutaan nyt tällaisessa tolkuttoman pienessä purkissa. Täällä on vähän tällaista kaikuu, erilaista soundia kuin mitä meillä on omassa studiossa. Bassojytke kuuluu tuolta taustalta. Joo, ja kirkuvat uploadit, kaiken näköistä taustalla tapahtuu. Eli me ei olla omalla studiolla nyt, vaan me ollaan, missä me ollaan? No, jos nyt vähän esittelisi tätä, että mediapassi slussi. Joo, tämä on siis ne, jotka kuuntelee, niin tämä on tällainen A3 kokoinen taulu, mikä roikkuu kaulan ympärillä, ja tästä me ollaan tosi ylpeitä, kun tässä lukee mediapassi. Mä en ikinä luovu tästä enää. Mä nukun tämän kanssa. Tämä on vähän niin kuin tatuointi. Sitten pääsen nyt eroon. Ja totta kai sitten vielä rannekkeet ja kaikki, joo. Mutta joo, ja vielä tästä mediapassista. Huomasit sä, minkälainen, että meillä oli oma jono tuossa, kun me tultiin tänne Sloshiin? Mediajono. Mä käytän tätä aina. Media, press, tästä joo. Vaan. Niin, kun siinä ei ollut sitä jonoa. Sen tunnisti siitä. Meillä oli niinku oma punainen matto, mistä me tultiin sisälle. Sitten joku nykäsi niinku takit pois päältä, iski narikkalapun käteen. Valuttiin siitä alas, joku laittoi meille kahvin toiseen käteen ja beigelin toiseen. Sitten nopeasti niinku käytiin tässä niinku tätä niinku aluetta läpi ja ihmiset tuli moikkaa ja kaikkea mahdollista. Paananenkin nähtiin ja hänkin moikkasi ja niinku siis tällainen näin. Sitten meillä on niinku oma backstage täällä, studiot, kaikki mahdolliset. Että me jäädään tänne. Me jäädään tänne. Me jäädään tähän koppiin. Niin voi olla, että koppi lähtee täältä, mutta me ei lähdetä kopista. Eikä nämä batchit meidän kaulasta. Joo. Mutta sen pidemmittä puhetta, niin tosiaan tarkoitus olisi puhua Slushista pikkasen. Joo, ihan kaikkea varmaan Slushia tiedä. Ja meitäkin sivistettiin jo eilisestä alkaen, että mikä on Slushi. 2008 vuodesta alkaen Slush on järjestetty. Ekan kerran Korjaamolla. Silloin sinne kutsuttiin 250 henkeä. Näytti olevan vähän semmoinen seminaarimainen fiilis siellä. Mutta 250 kutsuttiin kuitenkin. Ja niistä 10 tuli ulkomaalta. Ja tässä 15 vuodesta, siitä 2008 vuodesta eteenpäin, nyt on mennyt sen verran aikaa tässä vettä valunut Vanskissa. Joo. Niin nyt täällä on 13 000. Se on vähän enemmän. Se on pikkusen enemmän. 1, 3 ja 3 nollaa. 13 000 tyyppiä paikan päällä. Mieti. Mutta se, mikä teki tässä niin kuin avausintrossa, kun me oltiin tuolla noin, kun stereot pauhasi niin, että niin kuin henki salpautui, niin siinä kerrottiin, että täällä on 3 triljoonaa niin kuin venture cap-aumia paikan päällä. Eli siis niin päin, että venture capithän on tällaisia niin kuin, varhaisen vaiheen sijoittajia. Ne on niin kuin rahastomuotoisia ja täällä nyt on siis niin kuin popoloa ja porukkaa, jotka hallinnoi 3 triljoonan venture cap rahat. Ja se 3 triljoonaa, se on kuitenkin sitä Lontoon kieltä, jos se kääntää tällä tavalla, niin 3000 miljardia. Et jos 3000 miljardia. Niin, että jos Solidium täällä Suomessa hallinnoi possaa, minkä koko on ehkä 10 miljardia. Ei se ole enää, se on 6. Okei, mutta leikitään nyt, että olisi helppoja pyöreät lukuja. Niin, okei. Niin se olisi niinku 300 Solidiumia. Semmoinen mittakaava ihmisiä, joilla on rahaa, miettii, että mikä on se seuraava, mihin ne haluaa sijoittaa. Joo. Ja se on tuolla, se pöhinä tapahtuu tuolla 13 000 ihmisen kesken. Joo, siellä niin olkapäät hinkkaa toisiaan vasten ja siellä voi olla niin kuin joku tyyppi, joka etsii uusia ideoita ja ne haluaa yleensä niin kuin aloittaa niin kuin rahoittamisen varhaisessa vaiheessa, että ne saa mahdollisimman paljon ison osuuden steikin siitä firmasta. 3 triljoonaa on myös siis paitsi 3000 miljardia, niin se on myöskin 2 kappaletta Norjan öljyrahastoa, että siinä vielä sellainenkin linkki tähän. Eli se on tämä on nyt siis planeetan isoin tällainen venture cap, varaisen vaiheen sijoittaja startup-tapahtuma. Joo, että pikkuhiljaa pitäisi Suomessakin ymmärtää, että tämmöinen tapahtuu täällä. Kerran vuodessa Slush, eli loska, siihen aikaan, hirveästi ollut loska, oli vähän jo talvinen keli täällä, mikä tässä ilmastonmuutos, en tiedä, mutta joka tapauksessa semmoinen tapahtuu täällä. Kaikkien pitäisi olla tietoisia.
Tässä on, kun käveli täällä ympärissä katsoa, että mitä täällä näyttelijäasettajia, niin täällä on epätoivoisesti esimerkiksi monesta Euroopan maasta. Joo. Siellä on isot osastot on Hollannilla, Saksalla on German Pitching Deck tuolla koko aika. Belgia, Korea oli. Italia, sitten oli Japani myöten, koska niin. tämä oli sanottu, että tämä oli maailman mittakaavassa suurin tämmöinen tapahtuma. Joo. Et kaikki se pöhinä kasautuu 8 päiväksi tänne Helsinkiin. Joo. Just tänne siis Helsinkiin, että normaali helsinkiläinen huomaa, että se on täällä, mutta se oikeasti on. Se on oikeasti täällä ja sitten tämän niin kuin päätapahtuman lisäksi, niin täällähän on niin kuin kymmeniä, ellei satoja oheistapahtumia myöskin, eli täällä järkätään niin kuin iltaohjelmia, aamuohjelmia, keskellä päivän ohjelmia, missä on niin kuin sitten tällaista niin kuin räätälöityy niin kuin seminaaria tai esitystä tai get togetheria. Joo, ei mikä ihme, että jokaisessa kadun kulmassa tai risteyksessä tällä alueella tarjotaan kahvia, koska tämä on aika rankka stintti näille kävijöille. Kyllä, ja täällä on tällaisia niin kuin ikävän näköisiä hedelmää, pähkinää, pötköjä, jotka on niin kuin ihan selkeästi niin kuin maksimoitu sen energian saannin kannalta, että se pitää sut niin kuin pystyssä sen 48 tuntia, mitä tätä touhua on täällä. Sitten jos joku vielä miettii, mikä tämä niin kuin varsinainen hyöty, niin kuin, että okei, tänne tulee. Nyt tuolla on Helsinki-Vantaan lentokenttä täynnä. Niin pari päivää tukossa. Pari päivää tukossa. Siellä on niin kuin parkikset täynnä. Niin kuin, taksit varattu, hotellit tukossa. Kaikki ne on tukossa, mutta siellä on myöskin totta kai kaikki lentsekat tukossa siellä lentokentällä ensin ja näin. Et mikä tämä homman nimi on, mitä hyötyä tästä on? Et tulee tänne vaan ja sitten jengi kehuu itsestään ja sitten lähtee täältä ja sitten me kuolevaiset ollaan täällä epätoivoisesti, että hei, että I have this idea, yeah, okay, so but I'm not interested. Niin voi sitä kahvia juoda muuallakin. Niin se pointti on tämä. 20 000 buukattua möötteä. Joo, tämä oli se ehkä kovin luku tästä hommasta. Miettikää tätä. 20 000 buukattua möötteä täällä 2 päivän aikana. Ja tämä on ehkä se pointti, että tänne ei kannata tulla niin kuin pystymetsästä samoilemaan, koska silloin tämä on vaan sä voit vaan ihmetellä tätä niin kuin lasershowta ja väen paljoutta, vaan se pointti on se, että sun kannattaa, jos sulla on joku idea, sä haluat rahoitusta tai haluat jeesiä tai haluat niin kuin mitä ikinä, tiimiä, pitchiharjoituksia, mitä ikinä, niin sun kannattaa niin kuin miettiä tämä sillä tavalla, että kun sä tuut tänne, niin sä saat periaatteessa koko vuoden tai 3 vuoden niin kuin tärkeät tapaamiset hoidettua laakista. Sun ei tarvitse lähteä lentelemään ympäri maailmaa, vaan sä tuut vaan Helsinkiin ja sitten sä buukkaat näitä mööttejä ja katsot niin kuin täältä Slashupista, että mitä jengiä täällä on. Täällä on tällainen niin kuin matchmaking-appi ja tuolla sitten täällä kentällä, niin tuolla on niin kuin tällaisia niin kuin satoja pöytiä, jossa on pieni valo pöydässä ja ne on numeroitu ja sinne sitten niin kuin omalla aikaslotilla, niin meet buukkaat siis sen pöydän ja buukkaat sen myöten sen tyypin kanssa, ketä sä haluat tavata. Joo, eihän sitä kaveria, ei täältä 13 000 tyypin joukosta sitä kaveria, et sä törmää siihen vessajonossa täällä. Ei. Se on pakko sopia etukäteen. Eli periaatteessa, kun on kerrottu, että ketä tulee paikalle, mikä on se ohjelmat, niin siinä vaiheessa pitää melkein pyyhkiä kalenterista 2 viikkoa pois ja pyhittää siihen, että oikeasti saat ne sulle tärkeät ihmiset niihin palaveriin. Saat tulla, vaikka jos haluat sun omaa startup-ideas pitsata, niin sillä, että saat niitä slotteja katsottua, että kuka tästä nyt voisi eniten olla kiinnostunut. Onko mitään kontaktia? Voit sä lähettää jotain infoja heille, että nähdään sitten niin kuin livenä tuolla, että se on jo melkein sitten kättä päälle, että tässä on mun idea ja tuossa sun rahat, niin kiitos. Joo, otetaan kuvat. Just näin. Ja sitten ehkä miettiä myöskin strategisesti, koska kun täällä on kaikki, täällä on siis kirjaimellisesti kaikki, niin sun kannattaa niin kuin miettiä sitä, että missä järjestyksessä sä tapaat jengiä. Että sä voit niin kuin aloittaa siitä päästä, että jos on osoittautuu, että kaikki haluaa sijoittaa sun startup-ideaan, niin sä aloitat niistä, ketä sä ensisijaisesti haluat, että sijoittaa sun startup-ideaan. Että jos sä tapaat täällä nyt sitten niin kuin 50 niin kuin VC:tä niin kuin laakista, niin se on niin kuin ikävää, jos sä oot niin kuin allekirjoittanut soppareita niin kuin tällaista niin kuin sun kannalta niin kuin vähemmän arvokkaiden niin kuin VC-sijoittajien kanssa, jolla ei ole siis välttämättä sitä sun startup-idean niin kuin alan osaamista
Ja sitten niin kuin tavallaan muut jää rannalle. No hei, first come, first serve. Että sä voi jättää sitä varmaa pokaa viimeiseksi. Ei. Perjantai vikaksi. Kertoo sitten sillä tavalla, että se kaveri se käytti jo sen potin, minkä se piti sijoittaa. Niin. Se meni jo niin kuin torstaina. Älä jätä sitä perjantai-iltapäivää sitten. Ei, mutta mä tarkoitan just sitä, että me kannattaa myöskin bukata sen takia hyvissä ajan nämä myötet siinä järjestyksessä, että siellä on niinku se niinku sun ykkösrahoittaja on ekana, kakkosrahoittaja tokana ja näin poispäin. Et sitten jos ei sieltä alkupäästä ala nappaa, niin sitten ehkä kuitenkin loppupäästä nappaa, mutta ei niin, että sulla on niin kuin sellaiset WC:t niin kuin keulilla, jotka siis tavallaan täyttää sun investointitarpeen niin kuin heti kättelyssä, ja sitten ne hyvät jäävät, niin ne ei mahdu mukaan. No, mutta anyways, niin kuin täällä on rahaa kuin roskaa, kunhan se idea on hyvä. Ei sitä helppoa tämä rahan saaminen täällä, ja vaatimukset on kovia. Et eihän se niin kuin miksikään muutu, että vaikka täällä on fyrkkaa niin kuin aivan helkkaristi, vaikka täällä on osaamista aivan helkkaristi, niin kyllä se sun idea pitää olla niin kuin poikkeuksellisen hyvä, poikkeuksellisen skaalautuva ja se fokus on ehkä täällä niin kuin pääsääntöisesti just tällaisissa gigalomaanisissa jutuissa, että niin kuin sä tuut tänne, jos kelataan nauhaa taaksepäin 10 vuotta sitten, niin joku spotti, että mulla on tällainen idea, että muistatte Pirate Bay, niin mulla on tällainen idea, että tehdään Pirate Bay, mutta tehdään se maksua vastaan ja tehdään tämä niin kuin tekijänoikeuksien sääntöjen mukaisesti, että miten olisi, tai Facebook tai joku muu. No monessahan teki-ideassa just on sillä tavalla, että ne menee vähän niin kuin sykleissä, että jossain vaiheessa saattaa olla joku haippi, mutta sitten se idea ei siinä vaiheessa lähde lentoon. Se on liian aikainen sille. Kyllä. Tutkit niitä ideoita, mitkä 5 vuotta sitten oli kuumit hottia. Onko ne lähtenyt? Ne voi olla, että ne tänä vuonna lähtee. Niin. Semmoisen idean kanssa. Joo, ja sitten taas ne, jotka kävelee sen rahasalkun kanssa, niin niille ei itse asiassa ole semmoista Samsonitea täällä. Ei. Se kuka oikeasti istuu sen rahakasan päällä, se voi kuka vaan olla siitä. Kyllä. Sä voit yrittää vähän sitä batchista katsoa, että missä roolissa hän on täällä. Onko hän mediaedustaja vai speakeri vai startuppaa ja toinen kilpaileva startuppaa. Niin. Yrität lyöttäytyy oikein väristen batchien joukkoon kertomaan sitä sun tarinaa. Just näin, nämä on niin tosiaan värikoodattu nämä batchit. Mä en tiedä, voiko tämä olla yhtään isompi enää? No voisi se olla vielä ehkä sehän 2 A3 kokoinen, että sitten kun se alkaa lyömään polviin, niin se alkaa ehkä olla vähän naurettava. Ja muuta semmoista Luka-fiilistä, kun tässä pyöri, niin onhan täällä näitä isoja tekkifirmoja, totta kai Googlet, Amazonit, maksupalvelufirmat, kaikki tämän tyyppiset, mitkä vaan tarjoaa palveluita täällä. Muutama suomalainen pankkikin on tänne eksynyt, ehkä tietyllä sellaisella kapella ängleillä, mitä ne haluaa itsestään kertoa. Jotain jenkkipankkejakin on, mutta mun mielestä siellä ei ollut kovin pöhinä tässä, kun ylipäätänsä pyöri tuossa, että ihmiset tulee tänne kuuntelemaan näitä keynote-esityksiä, mitä näillä 4 lavalla on. Joo. Aika pitkälti siitä omasta alueesta, mistä ne on eniten kiinnostunut just tapaamaan näitä ihmisiä täällä. Tämä on kuitenkin se 2 päivän se tiukka stintti. Sä oot voinut sitten olla pitkän aikaa jonkunkaan vaikka Twitter tai X-tuttu tai seurannut sitä, ja täällä sä törmäät siihen oikeasti livenä. Se tulee vaikka Intiasta ja sä itse lennät sieltä Jenkkilästä, että hei, come on. Ja jotenkin tuntuu, että kun edellisen kerran kävi täällä, niin tää on paljon enemmän kansainvälistynyt myös siitä ajasta, mikä oli. Se oli ennen koronaa, kun mä täällä viimeksi olin. Joo, ja sitten tässä sellainenkin mun mielestä tapahtuu, että tällä Stagella ei ole niinku kaiken näköisiä niinku tavallaan turhia julkiksia, että nimijulkiksia, että täällä on niinku nyt selkeästi enemmän niinku fokusta niinku tämän skeneen kannalta mielenkiintoisissa tyypeissä, että mehän ei olla kuultu kenestäkään, mitä täällä on niinku näillä suurilla lavoilla, mutta huomaa vaan siitä niinku huokauksesta, kun se joku meille tuntematon tyyppi kiipeää Stagelle, niin että okei, nyt on niinku painavaa osaajaa niinku, Stagella. Ja jotenkin tuntuu, että tämän vuoden fokus, kaikki voi näytellä nyt yllättynyttä, mutta sehän AI, tekoäly. Joo. Ja kukaan ei halua sitä myöntää, kaikki haluaa keksiä jonkun muun niin kuin teeman tälle ja varsinkin ensi vuodelle, että jos niin kuin pois luetaan AI, tekoäly, niin mikä se voisi olla? Mutta se pointti on kyllä se, että nyt tämä hype on niin kuin kovimmillaan ja tekoäly on niin kuin kaikkien huulilla. Ja pakko sanoa siitä, että tekoäly mun mielestä huomaa siinä, että se ei välttämättä ole enää semmoista niin kuin ihan täysin
jenkkivetosta ne osaajat, koska täällähän ei ole kyse siitä, että täällä olisi muutama vaan niin kuin ChatGPT, Microsoft ja Google kertomassa jutuistaan, vaan täällä on paljon niitä firmoja, jotka on ottanut sitä tekoälyn käyttöön. Se on niin kuin jo integroitu niihin softiin ja se on oikeasti enemmän sitä niin kuin tuotekehityspuolta sitten, että miten tästä jatketaan eteenpäin. Joo. Ja kukaan ei nyt pelkästään pysty ratsastamaan sitä tekoälyä, koska se tekoäly rupeaa olla kohta semmoinen, vaikka se on vuoden vanha, tämmöinen kaupallinen keksintö käytännössä vasta. Siis, tai silloin, kun se otti sen uuden vauhdin taas. Tästä niin kuin ChatGPTn julkaisun yhteydessä. Et nyt se on käytännössä vaan niin kuin integroitu olemassa oleviin softiin, ja nyt katsotaan sitten, että kuka voittaa tämän kisan ja mihin tämä kisa menee. Että jonkin verranhan tässä on ollut spekulaatiota, että tuleeko se samalla kuin vaikka selainsodat. Tämä Browser Wars oli joskus, että jokainen kehitti hikihatussa selaimia, ja sen kun ne pääsi tiettyyn pisteeseen, niin ei kukaan ollut kiinnostunut siitä sodasta sen jälkeen. Ne oli jo tarpeeksi hyviä tuotteita, muutama kuolisi matkan varrella, muutama jäi vaan eloon, mitä käytettiin. Et käyköhän tässä tekoälyssä loppupeleissä samalla lailla, vai tuleeko se suurin kisa just niistä add-on-härpäkkeistä, mitä rakennetaan näiden tekoäly periaatteessa isojen mallien päälle, joo. Joo, eli onko tämä vähän niin kuin käyttöjärjestelmä, tämä Large Language Model, LLM, jonka päälle sitten niin kuin tehdään näitä plugineja, ja ne pluginit, jotka hyödyntää sitä tekoälyä, Large Language Modelia, niin ne on niin kuin, tuleeko se niin kuin pihvi näistä plugineista vai näistä niin kuin, kielimalleista? Siinä just sellainen, että kukaan ei osaa vielä sanoa tätä. Joo, ei. Ja tässä niin kuin vielä voisi niin kuin jaksonkin kannalta niin vähän niin kuin selkeyttää sitä, että se mikä on tämä iso steppi on niin kuin se, että aikaisemmin oli tällaista niin kuin neuroverkkotyyppistä juttua, missä niin kuin, periaatteessa lainausmerkeissä tekoäly oppi tunnistamaan kissan. Näytettiin sille tekoälylle niin kuin kissan ja koiran kuvia, niin kuin tarpeeksi monta. Ja opetettiin sitä ja sitten annettiin sille uusi kuva ja sitten sen piti arvata, että onko se kissa vai koira. Ja tämä oli niinku tavallaan tämä tällainen niinku, tekoäly 0.1 sillä wow. No oli tämäkin vissiin jo 1.0, mutta sitten tuli tämä generative tekoäly AI, Gen AI, joka on siis periaatteessa sellainen, että se ei niin kuin enää, se niin kuin tavallaan pystyy vastaamaan sun kysymyksiin ja auttamaan sua ilman sitä, että se on niin kuin, sitä on treenattu just siihen asiaan, mitä sä sieltä kysyt. Ja niin kuin me tiedetään, niin ChatGPT:llähän on pluginien avulla niin on pääsyä niin kuin nettiin ja sitten toisaalta se pystyy myöskin tuottaa ihan niin kuin konkreettisia niin kuin kalvoja tai pitch deckejä tai kerätä dataa niin kuin miljoonasta eri lähteestä, kertoo, sä pystyt vetämään ne jutut Exceliin ja pystyt näyttämään, että täällä tässä kun on tämä lista näitä yrityksiä, niin sä voit tekoälyn avulla esimerkiksi katsoa sitä, että okei, mitä nämä tekee kestävän kehityksen kannalta. Ja sitten se tekoäly hakee sulle niin kuin ne buzzwordit ja vetää linkit perään, että mistä se tieto on haettu ja tämän tyyppistä. Et onhan se niin kuin iso steppi. Ja ehkä se niin kuin mitä meillekin, kun me käytiin tällaisessa medialle järjestetyssä tilaisuudessa. Vain medialle järjestetyssä tilaisuudessa. Siis en tiedä, oliko printtimedialle, tämmöisellä uudelle medialle. Niin, se taisi olla, ja kun ei siellä paljon niin kuin Hesareita ja Iltalehteä näkynyt, tai telkkarista nyt puhumattakaan, tässä mediatilaisuudessa, niin siinä oli sinänsä niin kuin hyvin jännä niin kuin huomata se, että kun puhutaan näistä large language modeleista, LLMistä, niin ihan selkeästi niin kuin tämä ala on vähän niin kuin kaksijakoinen tällä hetkellä, että tuleeko niitä niin kuin yksi sellainen super large language model, onko se niin kuin se, joka voittaa, vähän niin kuin Linux tai joku muu, vai tuleeko näitä tuhansia? Ja jotkut on sitä mieltä, että tässä tulee niin kuin käytännössä 1 tai 2 tai 3 ja that's it. Ja sitten kaikki nämä pluginit pyörii niiden päällä. Ja sitten toinen koulukunta on siis se, että näitä tulee niin kuin satoja tuhansia. Että niillä on tietynlainen niin kuin murre näillä malleilla ja ne osaa. Puhuu savoa ja periaatteessa esimerkiksi
joku large language model, LLM, niin esimerkiksi lääketieteelle ja toinen insinööreille, autoteollisuudelle ja näin poispäin. Mutta mun mielestä tämä, ja kun mehän Rahapodissa yleensä tiedetään, niin tässä keskustelussa niin se tulee kyllä olemaan niin, että siinä on niin kuin yhden käden sormet siinä lopputuloksessa, mihin me päädytään. Että tulee olemaan muutama large language modeli, eikä niin, että näitä on satoja tuhansia. No se, mitä mä oon ymmärtänyt näistä, niin se vaatii kuitenkin semmoiset data warehouseit pyörittämään näitä, niin aika safety betti, jos sanoo muutama tämmöinen jenkkifirma, Google, Microsoft, Nvidia. Ehkä joku pari muuta sitten, mitkä pystyy tähän ainakin ensivaiheessa menemään. Mutta se oli ihan hyvä pointti, että periaatteessa tämä tekoäly, niin se ei saa sitten olla oikeastaan millään sektorilla liian tyhmä. Eli puhuttiin siitä, että jos pitäisi vaikka tulkita, sanotaan nyt 100 000 sairaskertomusta ja vetää jotain johtopäätöksiä siitä, niin sen pitää oikeasti ymmärtää sitä murretta ihan tasan tarkkaan. Joo. Ja voi olla, että tämmöistä yhtä laajaa mallia ei pysty siihen muottiin upottaa, vaan oikeasti tarvitaan niitä erikoistuneita databaseja. Ja toinen juttuhan se, että kuka firma uskaltaa kaikkein sensitiivemmän datansa tuuppaa sinne tekoälyyn, että katso tästä ja analysoi sitten. Sitä se periaatteessa on tuolla jossain, että miten se ratkaistaan? Kyllä. Kun tekoäly käytännössä on äly, mikä on pilvessä. Se on siellä, sulle voidaan sanoa, että se on just for you, my friend, mutta tekoälyä oppii kuitenkin myös sen sun datan perusteella. Kyllä. Ja miten se sitten näkyy, jos kilpailija tekee haku sitten, että mikä on vaikka tämän ja tämän firman parhaat kilpailutekijät, niin osaako se kertoa sitten, että no datan perusteella näyttää siltä, että tässä on parhaat marginaalit, mene sinne. Joo, ja just sen takia niin hyvänä käytän best practicenä sanotaan sitä, että älä on siihen niin kuin promptiin tai tekoälyyn rajapintaan yhtään mitään sellaista, joka ei ole julkista tietoa. Että se on niin kuin hyvän käytännön mukaista, vaikka se niin kuin periaatteessa on suojattua ja vähän riippuen kenen niin kuin kielimallissa saat kiinni, mutta joka tapauksessa niin näin. Siellä mediatapahtumassa, missä oli nämä kaikista terävimmät päät, niin siellä sitten kun kysyttiin sitä, että mitkä on nämä niin kuin suurimmat trendit, että jos otetaan nyt pois tämä tekoäly tästä kaavasta. Niin kuin se on vähän niin kuin annettuna. Se on niin kuin annettuna. Ja ehkä vielä sellainen kommentti siitä, että se tekoäly katsotaan, että se tulee integroitumaan kaikkeen. Ja se on tavallaan niin kuin oletus. Jääkaapissa, sulla on kohta tekoälyä siinä. Joo, no siinä on jo tekoälyä itse asiassa, mutta niin kuin Voltin applikaatiossa, niin siinä tulee olemaan tekoälyä. Ja autossahan on jo hirveästi tekoälyä, mutta sitten myöskin kaikessa tällaisessa niin kuin Momondoissa ja muissa, kun sä tilaat jotain hotelliin, niin se ei vitsi, se alkaa oppia ymmärtää, minkälaisessa hotellissa sä haluat olla ja mitä sä niin kuin, että se lähtee siitä, että mikä on sun tahtotila ja sitten se kertoo, että no täällä tämä on sitten vähän kalliimpaa. Että nyt se on niin kuin dorkaa siinä mielessä, kun sä listaat sen niin kuin hinnan mukaan tai jonkun muun mukaan, niin se... Aina aloitat nollasta käytännössä. Niin sä oot ihan niin kuin pihalla, mutta tavallaan jos se niin kuin, tähänkin tulee tekoäly, että kaikkeen mahdolliseen käy tulevaisuudessa ja muutaman vuoden kuluttua ole niin kuin sillä tavalla, että tekeminen helpottuu. Mutta sitten jos puhutaan niistä niin kuin trendeistä, niin yksi mun mielestä hyvä kommentti oli se, että siirrytään niin kuin tuottavuudesta luovuuteen. Että niin kuin ihminen niin kuin, vivutetaan sillä tavalla, että kun kaikki tällainen sälätekeminen ja kaikki tällainen toistuva tekeminen, joka ei vielä, niin kuin, jota ei pysty tällaisella lineaarisella koodilla niin kuin koodaa pois, niin nyt kun sulla on tekoäly, sä pystyt pääsemään niin kuin vieläkin suuremmalti osin niin kuin pois tällaisesta toistuvasta, tylsästä selvitystekemisestä, niin se tulee niin kuin leveroimaan niin kuin ihmisten luovuutta. No mun mielestä siellä oli hyviä esimerkkejä siinä, että vaikka kirjailija voi kirjoittaa 2 sivua tuotosta ja periaatteessa kysyä siltä tekoälyltä, että mitä sä oot mieltä, että millainen fiilis sulla jäi tästä, että mikä on että pystyykö te jollain tavalla muokkaa, se voi tehdä niinku ehdotuksia. Et mikä on tämä tulkinta sun tästä hahmosta, että onko tämä luotettava vai epäluotettava, tai siis niin kuin näin, ja sitten se kertoo sulle. Niin, sä voit niinku tuunata sitä lennosta käytännössä, ja usein kirjailijahomma on varmaan tämmöistä yksinäistä, että sä tarvit oikeasti tämmöisen co-assistentti, co-pilotin, joka niin kuin jeesaa sua tässä. Kyllä. Se kuulosti ihan järkevältä. Sitten oli paljon muitakin näitä valkokaulustyötöitä, missä se on oikeastaan, pitää ymmärtää, että joko se on sun apuri
tai se on vihollinen. Ja se on niin kuin 2 vaihtoehtoa tällä sillä tavalla, että joko sä otat tätä tekoälyä jeesaamaan sun nykyisiä töitä. Esimerkiksi se on niin kuin vaikka brändi, graafinen ala oli hyviä esimerkkejä, missä pystyy paljon auttaa tekoäly luomalla tosi lyhyessä ajassa sun komennoilla jotakin, mitä sun pitäisi niin kuin etsiä jostain muualta tai lähteä itse kuvaamaan tai tekemään tällä tavalla. Ja toinen juttu on se, että jos et sä tee näin, niin sun ehkä pahin kilpakumppani saattaa tehdä. Hän on paljon tuottavampi siinä työssä kuin sinä. Jossain vaiheessa sä huomaat, että jos sä jäät tämmöiseksi viimeiseksi mohikaaneksi, joka sanoo, että ei, tekoäly, minä en halua kuullakaan mistään semmoisia, minä teen itse niin kuin olen tähän asti aina tehnyt, niin voi olla, että sä savustat itsesi pois hommista. No se on vähän niin kuin vertaa sitä, että sulla olisi ruutupaperi ja taskulaskin, eletään siinä maailmassa ja lyijykynä ja kumi. Ja sitten yhtäkkiä tulee niin kuin taulukolaskentaohjelma Exceli kuvioon. Ja se yksi nuori kaveri ottaa sen käyttöön. Niin, ja sen yksi nuori kaveri ottaa sen käyttöön ja käyttää SQL, osaa koodata sitä niin kuin sillä tavalla, että sä pääset niin kuin SQL-tietokantoihin kiinni ja pystyt repiä dataa ja muokkaa sitä dataa ja niin kuin esittää sitä dataa ihan niin te vanhat jermut naureskelette kahvihuoneessa tälle nuorelle kaverille, kun se tuhertaa siihen. Niin. Ei tosta tule mitään. Niin se tekee viikossa sun vuoden työt ja tämä on niin kuin ehkä se juttu, että jos sua ei nappaisi nyt tämä tekoälyjuttu, niin nyt kaikki Rahapodi-kuuntelijat, niin nyt oikeasti teidän nyt täytyy vaan kangeta itsensä siihen, että tunkee päänsä siihen, niin kuin vaikka ChatGPT-hän, tilaa sillä 10 sen ChatGPT-4 omaan käyttöön ja täyttää sen plugin applikaatioilla, jotka siis vauhdittaa sitä ChatGPT:tä ihan hemmetistä ja tekee siitä niin kuin 1,000,000 kertaa hyödyllisemmän. Jotenkin tuntuu, että tämä maa on kuitenkin täynnä gatekeepereitä, jotka silleen, että ei, että sehän niin kuin periaatteessa plagioimista, sä et itse tee jotain juttua, vaikka niin kuin koulu. Et periaatteessa se pitäisi kannustaa, että hei, jos sä kaveri pystyt tekemään sun aineen, 3-sivuisen aineen tällä, niin se on itse asiassa hyvä juttu, eikä huono juttu. Totta kai voidaan olla ne ruutupaperiaineet sitten erikseen, mitkä pitää oikeasti kirjoittaa, mitkä voidaan niin kuin arvostella. Siinä voi olla sitä, että joku opettaja, se on oikein sillä, että hei, tekoäly, se pitää saada, vaikka se lue opintosuunnitelmassa. Me otetaan se, me testataan, saadaan feedbackia, se on helppo, porukka oppii. Ja toisella puolella Suomea on niinku ihan täysin, ei halua kuullakaan koko aiheesta, ei halua itse kuulla siitä, ei halua kertoa siitä, niin tämäkin voi eriarvoistaa tosi paljon. Kyllä. Koska mä en usko sitä, että tekoälystä tulee ikinä, tai ainakaan nyt sanotaan seuraavan 5 vuoteen, mikään oppiaine sillä tavalla, että hei, heitetään uskonto pois ja pistetään tekoäly siihen. Uskotaan tekoäly voimaan niin kuin tästä eteenpäin. Ei. Ja ainahan niin kuin ehdotetaan, että pistää lisää, mutta kun se tulee se ongelma, se vastustavat voi, että mitä otetaan pois. Ja kun mitä ne voi ottaa pois, niin mitä ne voi laittaa lisäkään. Joo, ja tässä ehkä keskiönä täytyy mieltää se tekoäly sellaisena, että niin kuin, onneksi sen käyttäminen helpottuu koko ajan. Se rajapinta, siis sehän oli se, mikä sai sen ChatGPT niin kuin räjähtämään kaikkien sarvaiskalvolla, oli se, että sä voit kysyä siltä ihan mitä vaan, ja sä naputtelet sinne jonkun kysymyksen, niin repii sulle niin kuin vastauksen. Sitten sun täytyy aina muistaa, että se ei välttämättä ole totta, että sun täytyy vielä niin kuin tarkistaa se, että varsinkin jos sä oot niin kuin pyytänyt sitä keräämään jotain dataa jostain, niin sun täytyy niin kuin selvittää ja vielä verifioida se, mutta laatu paranee koko ajan. Ja sitten just niin kuin painota näitä plugineja, että ne on niin kuin, niiden hyödyntäminen on niin kuin tavallaan se juttu, koska ne pluginit on ne, millä ne varsinaiset uudet työkalut, mitä sä sitten loppupeleissä käytät, jotka nostaa sitä sun tuottavuutta. Ja tämä on tällainen, niin kuin jengi on ihan tosissaan täälläkin puhuu siitä, että tämä on niin kuin uusi internet. Eihän kukaan enää niin kuin kysy, eihän tämä niin kysymys ole enää siitä, että käytät sä internettiä, vaan sehän on kaikessa. Se on niin kuin sun iPhone-luurissa ja sun työpäätteellä ja vaikka sä et niin kuin siitä välittäisi, niin tiedot sinustakin on internetissä. Eli se on vaan niin kuin osa tätä kaikkea. Joo, jotenkin tuntuu, että se vaan pitäisi integroida vähän joka aineeseen ehkä siellä, nyt jos vielä nopea viittaus siihen koulumaailmaan, että ei niin kuin mieti, että se on vaikka tietojenkäsittelytieteen tehtävä kouluttaa tekoälyä, vaan oikeasti ottaa se kaikkeen tekemiseen mukaan. Kyllä. Ja sitten ja jopa näin, että kun puhuttiin siellä tässä mediatilaisuudessa näistä riskeistä, niin se isoin riski on se, että sä tavallaan jäät rannalle tässä AI:n käytössä.
Onneksi me suomalaiset ollaan aika niin kuin kovia adaptoimaan uusia juttuja, että se nyt ei pitäisi olla niin no verrattunakin muihin eurooppalaisiin, niin kyllä mä sanon, että kyllä tämä semmoista gadget-kansaa on. Kyllä. Että jokainen väittää ainakin testanneensa, että jollain tavalla ymmärtää, että mitä se voisi tehdä sulle, mitä mahdollisuuksia se ehkä antaa sieltä. Kyllä. Se, mikä tuli ehkä yllättävänä siinä tilaisuudessa, mitä tämä mahdollisesti, tämä kehityskulku tuo. Että esimerkiksi sellaiset konservatiivisetkin alat, kuin vaikka puolustusteollisuus, missä on nyt sodan takia ihan hirveä pöhinä, niin se voi olla, että se on ehkä suurimpia loikkia tapahtuu jossain tämän tyyppisellä toimialalla. Ihan vaan sen takia, että jos mietitään vaikka VR-lasit, yksittäisenä juttuna se ei ole mikään homma, mutta sitten kun sä ympäät siihen ne devaajat, jotka tekee tämän tyyppisiä hommia, puolustusteollisuuden droneet, yhtäkkiä sulla on semmoinen ala, missä se kehitys menee älytöntä vauhtia eteenpäin, ja sieltä oikeasti voi tulla vaikka sellaisia niin tappavia laitteita, mistä ei kukaan niin kuin aikaisemmin ollut edes tietoinenkaan, ja kuka tämän kisan voittaa. Kyllä. Niin tämän tyyppiset uudet mahdollisuudet, vaikka tämä nyt kuulostaa ihan karselta, mutta tämä on niin kuin mahdollisuus. Joo, ja sitten niin kuin siinäkin niin kuin tavallaan niin kuin sekin, että kun on alihankkijoita niin kuin, just sotateollisuudelle tai mille teollisuudelle tahansa tai valtiolliselle hankkeelle tai mitä ikinä, niin sä pystyt, niin kun aikaisemmin, niin kun nämä tällaiset hankkeet on niin jumalattoman 10 vuosia, mitä ei tapahdu. Niin, ne on pitkiä, mutta sitten myöskin se, että sä teet hakemukset niin tarjouksen siitä, että me voidaan näillä spekseillä niin toimittaa tällaisia laitteita ja vempeleitä tai osaamista, niin näissä niin RFPissä, Request for Proposalien täyttämisessä, niin siinä on niin ehkä mennyt niin 3 viikkoa koko firmalta, että ne on tehnyt sen aikaisemmin, niin nyt se on sitten niin kuin ehkä 3 päivän juttu sen 3 viikon sijasta, että niin kuin, se on vähän niin kuin joka puolella. Ja tämä on ehkä se iso viesti, että niin kuin, tässä alussa, kun mä sanon, että se niin kuin näkemys siitä, että mikä on tämä vuoden 2024 niin kuin iso loikka, niin jos me ollaan puhuttu siitä, että tuottavuus niin kuin ollut tähän mennessä viimeiset 1 miljoonaa vuotta on ollut se juttu, niin nyt siirrytään niin kuin luovuuteen, tekoälyn vauhdittamaan luovuuteen, koska poistetaan kaikki turha ja sä voit vaan keskittyä siihen, että sä mietit syntyjä syviä, isoja ajatuksia ja isoja skenejä ja näin. Niin se on totta kai se ensimmäinen askel, mutta siitä luovuuden kautta niin palataan kyllä sitten taas siihen tuottavuuden kasvuun. Eli kun sulla on enemmän aikaa olla luova, niin se myöskin aiheuttaa ja tekee mahdollisuuden sille, että sä pystyt tekemään tällaisia tuottavuusloikkia, jotka on niin kuin ihan niin kuin out of this world. Et siinäkin mielessä, niin koska me kaikki Rahapodin kuulijat tiedetään, että talouskasvun ytimessä on tuottavuuden kasvu, niin tekoäly on siinäkin mielessä niin kuin ihan keskiössä. No mietipä hei, talouskasvu. Niin pitäisikö nyt Suomi-neidon olla kiinnostunut, että mitä täällä oikeasti tapahtuu täällä marraskuisessa Helsingissä. Täällä on 13 000 Itämaan tietäjää on saapunut tänne katsomaan siinä seimessä makavaa Suomi-neito. Ihmet, no onpa siinä nyt letkut kiinni, että vähän heikossa hapeessa sitten, mutta meillä olisi nyt tämmöisiä tekoälyä ja kaikkea muutakin kasvun aiheita tässä, että kiinnostaisiko? Niin. Nyt pitäisi viimeistään se niin kuin käsi vapiste nousta pystyy sieltä seimestä, että hei, kyllä. Kyllä kiinnostaa, että ei mitään, että kertokaa, mitä meidän pitää tehdä, jotta me päästään kovempaa vauhtia kuin muu maailma. Kyllä. Ja periaatteessa auttava käsi on annettu. Ehkä vähän kun joulu on nyt tulossa, niin pieni tämmöinen kristillinen vertaus tähän tuli, mutta se fiilis mulla tässä nyt on sitten, että tämä slash-pöhinä, kaikki ne superatiivinen, se on täällä Suomessa. Niin kyllä se on jonkunnäköinen etulyöntiasema. Se ei ole nyt siellä niin kuin Japanin Fukuokossa, mikä oli yksi näyttelyasettaja, tai se ei ole niin kuin Saksassa tai Hollannissa. Eikä Tukholmassa. Niin, monessa muussa toimialalla se voisi olla näin. Nyt pitäisi vähintään pitää kiinni tästä, ehkä jopa miettiä, että miten tätä pystyy laajentamaan ja miten suomalaiset saisi tästä vielä entistä enemmän niin kuin irti. Kyllä. Tämä vaatii mun mielestä kyllä valtiovallaltakin panostuksia. Ei täällä näy niin kuin Suomen valtiota mukana. Muiden maiden valtiot on kyllä isosti mukana tällä panostuksella. Joo, ja sitten niin kuin, jos vielä reflektoi tätä niin kuin slashia tapahtumaa, niin tämähän on sellainen, että täällä kun kävelee käytävillä, niin täällähän on sellainen, niin kuin, se kun korkean jännityskirjasta 1 000 000 volttia iskee niin kuin,
kun kävelet täällä, sulla on niin kuin sellainen energia, että sä kävelet niin kuin 5 senttiä betonilattia yläpuolella ja kaikki on mahdollista. Täällä on sellainen, niin kuin, mikään ei ole mahdotonta, kaikki on mahdollista ja se on vaan kiinni siitä, että miten, niin kuin, täällä on sulle annettu kaikki välineet periaatteessa niin kuin ottaa se sun tiimi niin kuin nextille levelille. Ja kaikki on mahdollista. Vähän se pikkupoika fiilis, että jollain tavalla, että hei, missä se mun startup olikin sitten, se idea, että saanko mä sen nyt nopeasti edes niinku puhemuotoon tai paperille, mä menen tuonne pizzaa sitä, tai mulla oli yksi PowerPoint-esitys sitten, että ketä mä vedän hihasta ja menen sen kanssa juttelemaan siihen meeting-arealla sitten lämpölampu alle, että mä kerron siitä. Tulee vähän semmoinen, että, niinku, että hetkinen, että olisiko nyt ajoitus kohdillaan, onni, törmääkö mä siihen vessajonossa siihen kaveriin, joka niinku kipistelee, että sillä on rahaa Samsonite täynnä, mutta se ei tiedä, kelle se antaa. Niin se sitten, niinku, että joku huono tunarikin voi saada täällä onnistumisia. Kyllä. Se on ainakin huomattavasti todennäköisempää kuin Helsingissä kaikkina muina päivinä, kuin silloin, kun Slash on täällä. Niin mennät sä, että täällä käy paremmin flaksi kuin esimerkiksi mummotunnelissa? No, ei mennä tohon nyt, mutta kyllä niin, että onhan se niin, että täällä on sellainen tekemisen meininki, täällä on sellainen positiivisuuden meininki. Tässä on mennään koko ajan eteenpäin, katse on tosi kaukana ja näin poispäin. Mutta mä haluaisin tässä yhteydessä myöskin niin kuin nostaa pienen sellaisen ehkä kritiikin häiveen tähän keskusteluun. Jo nytten? Joo. Että ei ole pelkkää semmoista kuin tuo tähtipölyä. No ei tämä välttämättä huonokaan asia, mutta se on tällainen huomio, että se, mikä näissä tällaisissa tech-tilaisuuksissa ja startup-tilaisuuksissa niin kun on mun mielestä niin kun ominaista, niin on se, että tässä niin kun, tällä alalla on niin kun muutama kourallinen tyyppi, ehkä satoja, mutta siis suhteellisesti, niin on kourallinen määrä tyyppejä, jotka on siis onnistunut isosti. Eli niillä on ollut niin kuin samaan aikaan 10 muun tai ehkä 20 tai 10 muiden kanssa niin kuin periaatteessa sama idea. Sitten ne on kilpailu niin saakelisti, ne on onnistunut tekemään nopeammin niin kuin tällaisen innovation stackin, joka siis vetää pidemmälle, joka synnyttää tällaista vallihautaa sun ratkaisun ympärille ja sitten ne on vetänyt sen pisimmän korren. Eli kaikki kunnia heille, ei mitään niin kuin siitä veks. Ja sitten ne on miljardöörejä kaikki ja näin. Mutta näitä on sitten kuitenkin aika vähän. Ja tavallaan täällä on vähän siis se fokus on siinä, että mietitään sitä, että jos mä voitan sen niin kuin startup-lottovoiton, että mä vedän, niin kun mä keksin sen jonkun pienen toimialan, jota kukaan muu ei ole funtsinut vielä, se tekee vasta tuloa, ja sitten mä oon ensimmäisenä, mä oon pystynyt niin kun käymään läpi jo 10 000 ongelmaa, jotka me ollaan ratkaistu, synnyttäen tällaisen innovation stackin, joka on niin kuin tavallaan tällainen vallihauta sille, että kaikki muutkin, jotka tulee tekemään tätä samaa, niin niiden täytyy käytännössä pureskella ne 10 000 ongelmaa läpi ja ratkoa ne ennen kuin ne pääsee tähän pisteeseen, missä ollaan. Ja nyt meillä on se etulyöntiasema ja sitten me voitetaan isosti ja sitten Google ostaa tai sitten meistä tulee 15 kertaa isompi kuin Google ja sitten me jaetaan vaan niin kuin toimari jakaa vaan tällaisia suureellisia gigalomaanisia puheita ympäri maailmaa. Onko se näin pienestä kiinni, että ne oli oikeassa paikassa oikeaan aikaan, oikealla idealla, kaikki tähden asennot oli kohdillaan ja pam! Joo, ja siis mun pointti on se, että meitä on monta ja sitten siellä on niin kuin suhteellisen vähän superstaroja. Ja niin kuin periaatteessa niin tässä yhteydessä niin kuin hyvä huomata se, että siis, totta kai, jos sulla on hyvä startup-idea, niin anna palaa. Mutta toisaalta, niin jos sä haluat yrittäjäksi ja niin kuin haluat olla independent ja sä haluat niin kuin maksimoida sen todennäköisyyden, että sä yrittäjänä menestyt, niin tiedätkö mikä on parempi vaihtoehto? No mikä? Meillä on Suomessa muistaakseni kymmeniä tuhansia yrityksiä, joilla ei ole seuraajaa. Eli ne on niinku tällaisia yrityksiä, jossa joku sukupolvenvaihdos tulossa kohta. Sukupolvenvaihdos tulossa, ei ole mitään seuraajaa. Niillä on liikevaihtoa. Asiakaskunta. Niillä on liikevaihtoa niin kuin muutamasta millistä, muutamaan 10 milliin.
No niille 10 000 liikevaihtoa tekeville firmalle varmasti löytyykin jo niin kuin seuraajaa, mutta just tällaisessa niin kuin pienemmässä päässä, missä niin kuin muutaman millin liikevaihto 10 tyypillä ja ei ole seuraajaa, niin se on niin paljon helpompaa ja yhteiskunnallisesti olisi paljon tehokkaampaa, jos niin kuin innokas uusi vetäjä löytyisi semmoiseen firmaan. Innokas uusi vetäjä löytyisi, niin kuin tarttuu tällaiseen. Ja se myös, jos on niin, että slushissa tai tässä startup-skenessä, niin se on promille, joka voittaa ja saa sen ison tiketin, jota sitten niin kuin lainataan hamaan tulevaisuuteen, niin se on lähestulkoon 100% todennäköisyys sille, että sä onnistut yrittäjänä, jos sä ostat kannattavan firman, jolla on olemassa olevat asiakkaat, olemassa oleva liiketoiminta, olemassa oleva niin kuin tuotantojärjestelmä, niin sä et voi välttämättä edes niin kuin mokata sitä. Ja tyypillisesti näissä firmoissa niin se hinta on niin kuin 1/3 liikevaihdosta tai jotain. Et se, on niin kuin, se voi olla todella, todella matala. Et se payback voi olla periaatteessa niin kuin parista vuodesta muutamaan vuoteen, niin se on sun se koko firma ja sitten se alkaa takoa sulle niin kuin tuottoa. No sehän voi olla, että jos otat vaikka käyttöpääomaan sitoutuneet velat omille konteillesi, niin se on periaatteessa niin kuin läpsystä vaihtoisen niin kuin founderin kanssa. No ei nyt ehkä ihan, mutta voi siis, jossain tapauksessa olla näin. Kyllä. Mutta mä tavallaan niin kuin haluaisin niin kuin tässä niin kuin loistavassa slush-tilaisuudessa, josta niin kuin mä en halua toisaalta ottaa mitään siitä veke, niin tämä niin kuin slush on tällainen tapahtuma, jossa niin kuin ihannoidaan sitä promillea, joka voittaa ja saa sen pisimmän korren. Ja täällä on niin kuin helvetisti kaiken näköisiä ruumiita niin kuin myöskin syntyy tässä niin kuin myllerryksessä. Mutta se toki auttaa, jos sä saat jonkun ammattimaisen VC-firman sijoittamaan suhun ja kaikkeen tällaiseen, niin se on jo merkki siitä, että okei, tämä on niin kuin happotestattu, että sä pääset niin kuin nextille levelille ja ehkä sulla menee ihan ok. Mutta niin kuin tavallaan vähän niin kuin haastaakseen myöskin sitä, että itse kunkin niin on ihan hyvä kysyä sitä, että onko se nyt tärkeää, että sä yrität keksiä sitä ihmiskunnan tulevaa tapaa tehdä jotain. Käydä vessassa vaikka. Ja sitten sulla on niin kuin 100 muuta kilpailijaa, joka miettii sitä samaa asiaa, että miten tämä homma hoidetaan jatkossa. Ja kukaan ei oikeasti tiedä, että miten siinä käy, tuleeko tästä niin kuin yhtään bisnestä, liikevaihtoa tai voittoa. Ja se on tällaista niin kuin, tiedätkö, tähtiin kurottamista. Ja siinäkään, mä en niin kuin halua sanoa, että se on huono juttu, mutta let's be clear about it. Tämä on tätä. Varoituksen sana. Tämä on tätä. Ja se on todella kunnioitettavaa, että niin moni haluaa ja mäkin haluaisin tehdä tätä ja näin, että se ei ole siitä kiinni. Mutta ei saisi myöskään unohtaa sitä, että meillä on niin kuin Suomessakin 20 000 firmaa, jossa on sukupolvenvaihdos tulossa eikä seuraaja ja se muutaman millin liiketoimi, joka voisi ehkä skaalautua niin kuin 100-kertaiseksi, niin se kuopataan se firma. Niin, mutta tässä se, että mikä onnistuu, mikä ei onnistu, niin siinä on sillä ajatuksella ihan hemmetin iso merkitys ja se, mitä sä oot valinnut. Mutta se, kun täällä juttelee ihmisten kanssa, niin se, mihin tämmöiset VC-sijoittajat sijoittaa, niin se ei välttämättä ole se idea, vaan se on se tiimi. Kyllä. Eli jos sulla on 3-5 tyyppiä, joka on siis semmoisia fiksuja propellipäitä, jokainen osaa vähän eri osa-alueen. Se on niin kuin muodostaa tiimin. Kyllä. Tiimi, joka puhaltaa yhteen hiileen hyvin, niin se voi itsessään olla jo, että se, vaikka se idea olisi vielä semmoinen, että se vaatii vähän hieromista, mutta voit saada sitä rahoituksen. Ja vaikka sä epäonnistuisit sillä tiimillä, niin voi olla, että se sama taho rahoittaa sun seuraavaa ideaa, joka sitten ajatuksellisesti osuu paljon paremmin ja siitä lähtee lentoon. Kyllä. Et periaatteessa ei välttämättä kannata miettiä sitä liikaa sitä hinkkaamasta, että mikä on se sun niissi, mihin sä nyt haluat mennä, vaan että oikeasti, että ketkä sun kanssa sais tämän homman lentoon. Se on ihan totta, että ilman, siis ideoita löytyy, tekijöitä ei, ja sen takia se tiimi on niin kaikki kaikessa tässä skenessä. Ja sitten jos vielä nopeasti verrataan tuohon, mitä mä äsken sanoin, niin kuin olemassa olevista yrityksistä, jossa on sukupolvenvaihdos ja niin kuin näin poispäin, niin siellähän on se tiimi, joka jo takoo rahaa. Ei ehkä
niin kuin satoja miljoonia, mutta se niin kuin on kannattava firma, joka jo maksattaa niin kuin ihmisille palkkoja ja eläketurvaa ja vaikka veroja Suomelle ja mitä ikinä. Ja siinä mielessä niin tällainen vaan niin kuin huomio, että ei välttämättä kannata niin kuin ylen katsoa myöskään sellaista ihanuutta, jossa sä vaan kävelet ovesta sisään ja se koko ajan raksuttaa 200 tonnia voittoa. Niin, sulla on Eldorado on tässä sun ei tarvitse ymmärtää. Sun täytyy vaan kävellä siihen, mutta sä kattelet tähtiä taivaalla. Niin, sä voit kävellä ovesta sisään, sun tarvitsee ymmärtää siitä mitään ja niin kuin vaan todeta, että okei, annetaan jengi vaan tehdä tätä taikuttaa. Sitten se takoo sen 200 tonnia vuodessa ja jos sä maksoit siitä 600 tonnia, niin 3 vuoden jälkeen niin se alkaa takoa sulle liksaa. Tai voittoja. Ja jos sä, God forbid, niin juttelet vähän niin kuin niiden tekijöiden kanssa ja junailette yhdessä, että miten tämän voisi saada roketoimaan, niin sehän voi olla, että se lähtee niin kuin kasvuun. Se on uusilla ideoilla. Sähän tiedät, että pistät sen bisneksen ison kasvuun. Niin, ja sitten voit roudata sen bisnesidean tänne näin, että okei, että tämä on tällainen konepajayritys, mutta se käyttää tekoälyä, ja sitten sä kävelet tänne jonnekin WC:lle ja sanot, että okei, että sori, että me ollaan nyt jo kannattava, ja meillä on asiakkaita, meillä on liikevaihtoa. Niin. Ja nyt me ympätään tämä tekoäly tähän, ja nyt tämä räjähtää sitten vielä senkin edestä, että haluatteko te tulla mukaan rahoittaa tätä pientä slicea tästä, ja sitten joutuu vaan antaa sen prosentin tai 2 pois siitä firmasta, koska se on jo niin kuin pystyy periaatteessa rahoittamaan itsensä. Tämä oli vaan tällainen niin kuin yleishuomiona. Mutta pakko sanoa, että tämä on inspiroiva paikka. Kyllä. Kiva olla täällä. Kyllä. Ja täällä on nyt me lähdetään juttelemaan ihmisten kanssa, käydään kuuntelemaan lisää keynoteja. Otetaan rahaa vastaan, jos joku sitä meille tyrkyttää. Joo, just näin. Et nyt kun tämä julkaistaan tänään, niin jos huomenna perjantaina, niin joku on ehtinyt kuunnella tämän ja miettinyt sitä, että mihin sitä rahaa kannattaisi tunkea, niin Rahapodi, niin sehän on vähän sellainen podcast, niin kun nimestäkin kuuluu, että Rahapodi, että siis jotta Rahapodi voisi olla niin kuin hyvä podi, niin kuin omassa genressään, niin kyllähän sillä pitäisi olla vähän rahaa. Ja mitä me sillä rahalla tehdään, niin voidaan miettiä sitä sitten yhdessä. Me ei olla niin granttoja sen osalta. Että Mulla on tänään isot liivit mukana, mä voin tunkea ne rahat tänne liiveihin. No niin, hyvä juttu. Okei. Hei, tässä oli tämmöinen erikoisjakso Slashista. Kiitos, että jaksoitte kuunnella, katsella. Ei muuta kuin, eiköhän me olla ensi viikolla takas studiossa uusilla aiheilla. Joo. Ja ehkä vielä jonkinnäköinen recappi tästä, mutta katsotaan mikä on homman nimi. Niin pidemmittä puheitta, laittakaa palautetta #Rahapodi ja nähdään ensi viikolla. Moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.